Minä olen Keijo. Ja minä Seppo. Ja tämä on... Nok. Suuuu. Että mitä? Kyllä. Mikä hätänä, Seppo? Että mitä? Aiotko kosia tai presidentti Mansikkaa? Kyllä. No miten saamme tuhottua torven? Jonkun pitää uhrautua. Mutta kenen? Mennään vain taistelemaan. Niin. No selvä. Hei Torvi. Mitä? Sinulta puuttuu jokin esine. Miten niin? Sinä saat kostaa tämän. Tämän jakso oli tässä. Seuraavassa jaksossa näemme kamalan teon. Tai no, kamalan ja kamalan hyvän teon, mutta järkyttävän. Muistakaa katsoa se. Se on yksi mahtavimmista jaksoista Nakson historiassa. Muistakaa katsoa.